Me tehdään tässä näin nyt ensimmäisenä parran rajaus, eli Aleksillahan kasvaa tätä partaa vähän ympäri naamaa tossa noin, ja se täytyy saada niin kuin näyttämään semmoiselta, että siinä on jonkun tolkku. Ja sen jälkeen otetaan vielä tuolla höylällä, siistitään sitä, niin kuin, ettei sinne jää semmoista sänkeä sitten suotta, mikä mukavasti kutittelee sitten vaimoa. Mielenkiinnolla odotetaan, koska mitä sä saat aikaiseksi tästä tajuttua tästä mun karvaisesta kuontalosta? Mun mielestä kyllä tästä saadaan ihan hyvä. Ole huolet. Kiitos. Tää on rajain. That's it. Sitten lähdetään raastamaan. Se on jännä, mitä enemmän tässä on tullut ikää, niin sitä ihmeellisemmässä paikoissa niin kun yhtäkkiä tulee joku yksittäinen karva. Ja nyt lähden erittelemään, mutta siis, niin kuin, nyt puhuin naama-alueesta. Niin. Luomet saa helposti kyllä rikki. Eli ihan kevyesti varovasti vaan. Ja jos on kampa, niin voi yrittää kamman kanssa, vaikka nostaa vähän karvoja ilman. Suun seutua sulle. Joo, se on mulle tärkeä työväline, se on suun seutu. Niin se varmaankin on. Jos haluaa jättää sen pidemmän, niin ajelee myötäkarvaan, että siihen jää vähäsen niin kuin tämmöisellä rajaimellakin, että jos ottaa jollain sähkökoneella ylipäätänsä, niin ajaa aina niin kuin myötäkarvaa enemmän. Ja sit jos sä haluat niin kuin mahdollisimman paljon pois, niin sit vastakarvaa. Että silloin se niin kuin karva pakotetaan pystyyn sieltä juurestaan tyvestä ja sit se katkee sieltä ihan tyvestä. Saadaan tähän tämmönen pituutta heti ja ainakin pidemmät viikset. Tää itse asiassa on aika hyvä. Helvetin hyvä tää. Niin. Tuntuu mukaan. Tää jopa toimii ihan tosi hyvin tässä näin. Varsinkin tässä viiksen tässä kevennyksessä. Joo. Sitten vähän viimeistellään vielä tuossa noin. Tahnat naama. Tästä tulee jotenkin tosi miehinen olo, kun joku ajaa partaa sun puolesta. Voisi tottua tähän, tosin tää on niin melkein TV-tähden arkea Suomessa. Tää on ihan sen kun menee vaan istuu tuolle joka aamu. Reaalityö parhaimmillaan. Meillä. Kätevä. Pistetään nyt tätä kuuluisaa balmia, mitä meillä on aina kaapissa. Oi, ihan. No nyt tarkkaan. Se oli siinä. Se on aika lähelle kuule siinä. Kiitos. Tämä on hieno. Tän saa varmaan niin jopa vaimon puolesta olla kylppäristä täällä. Yleensä siirtää kaikki mun kamat jonnekin. Tuo tekee paraa, josta helppoa, jopa taidetta ja ennen kaikkea kun mulla itsellä on ollut tosiaan se, että se on joko höylä tai sitten ihan vaan tommosella juurtenleikkuukoneella suurin piirtein, niin nyt on all in one. Ja saa nähdä mitä tulee kehiteltyä, koska tosta pystyy askartelemaan tuon koneen kaiken näköistä. Ja tuun kokeilemaan sitä kyllä tähän harjaan ihan varmasti. Kenties pienen näköinen mohikaani odottaa seuraavaksi. Mä rikkasin tosi paljon.